Azerbaijanin punaisissa painava Nasir Hasanov on karettielän on kakkonen viime vuodelta, ikään vasta 17 vuotta. Tällä pitkän huiskella painijalla pääruulossa Ruotsista juniorin M10. Tämän vuoden Dortmundin kisoista poiminut ja painittu. Olemat pitkän huiskeita painijoita, Hasanov ehkä muutaman sentin ulostasena pidempi. Ulofssonhan oli se painija, joka pudotti uskonnaispainijan. Tämä puolesta oli voittanut Matias Lippastille, eli Matias Lippastin tie. Ensimmäinen passiivisuus huomatus meni Hasanoville. Tiukka niskan kierryttää Hasanoville, mutta se on kesylainen. Oh, stop it!
ainakin yksi ja etkä Azerbaidžanin Kasanovia. Kyllä se on kopeasti Azerin nyt tuosta ja pystyy 5-1 johtamaan. Olisi kyllä puhdas. Azerbaijan.